Kattavampi hauskaa, mä en tiedä mitä sieltä tulee. Ja oikein kysytä, te olette antaneet nämä aiheet, joiden antaa seuraavaksi mulle jossain järjestyksessä. Mun pitää rapata tämä biittiin, mun pitää selvitä kaikista näistä aiheista. Mä lupaan onnistua, lupaan yrittää. Ja oikein kysytä, mä pyydän, jos te kuulette jonkun riimin, jos te kuulette, että mä onnistun käsittelemään jonkun aiheen. Antakaa pienet väliapuun, että mä tiedän, että mä oon mennyt oikeaan suuntaan. On kaikki valmiita tähän seuraavaan suoritukseen. Katsotaan, mitä tapahtuu, let's get that shit, mä otin joiden nimessä mulle. Missä oli koko Suomen kattava yleislakko. Mutta kun metsi on tulee isästi totta kai siellä on pakko. Tieto sivulee kaksi, se on Suomen tärkein uutinen. Olisiks mä haluun kertoa koko vitu aiheet oikeesti? No ehkä en, mutta silloin kun Seiska soittaa ja antaa ruokauvasta on niitä pelejä, niin mä vaan mietin, et mä herran jumala. Ja mä mietin vaan niin, et mun leivikset treppejä. Mä teen niin jeeseen ja kerron sille, koska mä haluun, et mä kerron mun ystäville. Ennen kuin ne lukee sen lehdestä, mut sit sitä vastaan loppuun mä en kestä. Ihan oikeesti, mulla on semmonen olo, että joku Suomen kansa tykkää musta. Ja tässä mä haluun kiittää ihan jokaisesta niistä tuhansista onnitteluista. Siitä soittaa, että mä vedän sitä kaupaa. Mä haluan sitä ja sille mä jo valmiin laulan. Ja mä vedän vaan sitä, kun se tulee tähän maailmaan. Se nosti paljon rakkautta saa, että se ei ole mitään jälkeen. Ja kun mä kuulin tän uutisen, niin se oli mulle maailman tärkein. Jettäin se vaan menee, kaikki kuulineet alle. Pidäkää ääntä mun vauvaa. Tiedän kuka ei mut koskaan ketään tappaa. No se on Muumipappa. Se tulee tänne ja se alkaa kädet liikkuu. Muumipappa vetää sille kerikin piikkuu. Ja se asuu siellä jostain Muumitalossa. Ja se kirjoittaa kynttilän valossa Muumipappan pitu päivä kirja. Jos sä ykkä Muumipappasta niin ole kirjaa. Ja sitten mennään kämpiksiin. Mä valitsen ne kämpikseksi. Miksi se toki että Ossi on super hyvä siivo. Sona kaikki ja myöskin silloin sairaan. Hyvä musta makuua. Ja se loukkaa mun kuulun kammua. Ja se tulee meiksi selättää. Ja uskokaa että kämpistä ei saa selättää. Suun seksi ja mennään siitä. Mä tiedän mikä tepsi. No sehän on tietenkin suun seksi. Mä ajattelin sä jäädä tän viimeiseksi. Koska tiedän juu pitää käsitellä tän kuulun suun seksi. Ei se mitään. Oikaan mä kerron sulle, että tänään kun sä jonkun sisään tuut, niin jos sä et haluu tulla vaijaksi niin kuin mä, niin mä olin se sitten pilon sijaan suu. No, mitä täällä tapahtuu? Mä tiedän täällä, että lapsi ja vanhemmat kun ei tiedä mihin keikalle tulee. Popopsi. Mä joudun kukkuneen. Mä en edes kehtä sano kaikkeen ääneen. Oikeesti kun siinä joulun jälkeen kello on yli 12, jolloin tää pitää pikkuhiljaa alta lapsi yleisöäkin toistaa. Äsken kun me ollaan kuullut niin törkeet lapsi edessä. Mutta pyöritään mukaan edessä, se tehdään. Koska seuraava kerran, kun mä vielä pikku joulun jokaisen miehtä tai laista. Niin mä toivon, että kevään ikään päällä sinistää keltaista vaan pelkästään kun näistä. Koska näissä vaan menee kaikki naiset. Mun pikku joulun on mun naisen. Koska mä enää sitä vasemmista liittoon. No päätän hyvää osin, kiitos. Ei se mitä, mennä aiheeseen seuraavaan. Mitä sieltä Jonnilta seuraakaan? Mä mietin, että kestäks mä siltä edes sitä ottaa. Kun se sanoi, että iso, mä sanoin kyllä. Se varmaan seuraava sana on kyllä. Joku huomioon, se oli iso vanhemmat. Ja nehän on aiheena paremmat. Koska meistä kukaan täällä ei oo täällä ilman iso vanhempi. Muistakaa niitä siis lempi. Ei se varmaan, mä toivotan teitä itseesti. Mutta tää on siis mitä testi. Te tiedätte, että joulun mä en syy. Ja penteeksi voitte peistiä, mun on syy. Näin se vaan menee. Yeah.
toisin tyttöjä seksiin tänään. Me ei halua sinne ketään äijin lympiin. Kaikki tytöt ottakaa vaan tyttöitä ja hyttiin. Se on paljon turvallisempaa, joten olkaa tänään vaan toisen tytön kaa, koska tytöt osaa paremmin käyttäytyy. En mä tiedä, ja ne täällä on hyvä näkö siinä näyttäytyy. Tänään kaikki pystyy kunnossa. Mä toivon vaan, että kaikki on tänään turvassa. Jep jep, mä etkä voi haluu kaiken kaikki käytä sun kultassa. Tämmönen tää se vaan veneää, rakkakaa toisillenne sitä hyvää rakkautta. Oli se tyttö tai poika rakkautta. Mulle ei ihan saman kekään vaikka tollinan kautta. Ja tehkää kropa vedetään toisillenne, mitä huvittaa. Mut aikaa mun ketetä kumista, koska ette halua mitään tautiin. Ei siitä, kuka silloin nauttii. Jep jep, näissä menee mulla ei saa mikä sun puolelu. Tyttö rakkaille, tyttö koko Suomi. Kuka täällä ei tunne tätä jennaa. Mut toivottavasti kaikki tilasit mitkä veet sille Mulla on täynnä vielä tän alle. Mulle pieni